vain aikaa kulutin yksin niin, kuljin kaupungin keskustaa päin. Kun sitten valoihin punaisiin jäin, hänet näin yllättäin. Noin suoraan silmiin mua katsoi hän, tumma mies mulle tuntematon. Ja heti silloin sen tiesin, yöt yksinäiset ohi on. Kun sellaiset silmät on nähnyt, niin ennalleen sen jälkeen ei ihminen jää. On silmissä niissä jotain pyörryttävää. Kun sellaisiin silmiin vaan katsoo, niin värähdyksen voimaa ei vastustaa voi. Sen tunteen silmät sellaiset loi. Hän vei mun hetkessä haaveisiin niin salaisiin kauneimpiin. Noin suoraan silmiin mua katsoi hän, tumma mies mulle tuntematon. Ja heti silloin sen tiesin, yöt yksinäiset ohi on. Kun sellaiset silmät on jotain pyörryttävää. Kun sellaisiin silmiin vain katsoo, niin värähdyksen voimaa ei vastustaa voi. Sen tunteen silmät sellaiset loi. Kun sellaiset silmät on nähnyt, niin ennalleen sen jälkeen ei ihminen jää. On silmissä niissä jotain. Kaija Lustila. Kiitoksia. Kun tuolla Kaijan kotipitäjällä Kurikassa menee paikalliseen yökerhoon, joskus sinnekin saattaa olla nimittäin asiaa, niin siellä löytää seinältä Juha Miedon Voitokkaat sukset. Kuinka kauan menee, että sieltä löytyisi Kaija Lustilan kultalevy? Jaa, no vielä sitä kultalevyä ei ole siellä näkynyt, mutta toivotaan, että vaikka tämä tekeillä oleva uusi levy sen sinne toisi. Eli ei ole hurjan kaukana, eihän? No ehkä, en tiedä. Toivottavasti ei. Vaatimaton nainen. Mutta kun useimmat laulajat ponkaisee menestykseen aina jonkun kisan kautta voittamalla sellaisen, sinäkin olet ollut monissa mukana finaalipaikkoja myöten, mutta sulla ilmeisesti tämä sellaiset silmät on ollut sellainen menestyksen ainakin pieni avain tässä vaiheessa. No kyllä täytyy näin sanoa, että kyllä tämä sellaiset silmät levy oli mulle sellainen onnen potku, että kiitoksia ja terveisiä vaan sinne levyn tekijätiimille. No sitten jos mennään tuolta Pohjanmaalta puolestaan Saimaan etelärannalle, sieltä löytyy isokokoinen mies ja tuntuu välillä kuin itse Olavi Virta olisi noussut keskuuteemme takaisin. Hannu Palo!